jo vähän eteen ja vähän kielen on ja hyvä. Pyöritä käsillä. Luokset käsillä vähän. Joo. Rennomi, rennomi vaan. Eli kädet kävi eri tahtia. Ottaa kädet mukaan. Joo. Tees vaan. Joo. Tanti, sulla on hyviä korostus seessä, mikä että... Nyt vaan joo. Ei mitään, se on. Sulla on liikkuva lantio tuo. Joo. Pikkusen niinku nousee ylöspäin vähän. Nostetaan lantio ylös. Noin. Nyt tulee hyvin. Noin. Joo. Nyt tulee parhaiten tässä näin. Mene ihan oikein. Lantio edessä jo kääntö ihan oikein noin. Jos tätä hakee, niin nilikkaa vielä pikkusen nostaa tuohon tuoksuasentoon noin. Se on hyvä. Tulee työntö loppuun ja kaikki. Se on hyvä. Se on paras. Joo, käsillä vaan. Ihan rauhallisemmin käsillä. Nosta pikkusen päkiälle sitä. Kokeilla pikkusen lantiota eteenpäin sinne ja vatsa vähän tiukemmin sisään. No, muuten olisi. Käsillä vähän rauhoita sitä liikettä. Ei ihan niin käristä. Muuten on ihan jees. No. Ihan hyvä. Antio eessä ja pikkusen nilikkaa vähän ylöspäin sinne. Nilikka vähän roikkuu, muuten hyvä. Kun tulee työntö loppuun ja... No, nosta päkijälessä. Joo. No. Ja vähän eteenpäin, siellä putki takapäin. Eteenpäin. Noin, edes vähän. Noin.